Moi kaikki ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään esitellään ja laitellaan mun kaikki Schleich-hevoset. Tällä hetkellä siis kaikki mun hevoset ovat täällä kassissa, mikä on tosi huono idea, koska ne kolhiintuu siellä ja nämä kaikki värit sekoittuu tai sellainen tummemmista hevosista saattaa tulla kolhuja vaaleampiin hevosiin. Niin sen takia me siirretään kaikki hevoset näihin tämmöisiin säilytyslaatikoihin, joita meillä on tässä 5 kappaletta. Ensin kasataan nämä laatikot ja sen jälkeen laitetaan hevoset niihin. Okei, minä sain nyt tehtyä kaikki 5 laatikkoa valmiiksi. Sitten aloitetaan laittelemaan hevosia. Ensimmäisenä täältä tulee tietenkin Phoenix, eli Felix. Felix on arabiori, ja tää on yksi mun vanhimpia schleicheja, tää on ollut mulla ihan pienestä asti. Ja kuten sanoin, Phoenix on arabiori, ja villihevosissa hän on sen toisen villihevoslauman johtaja. Tässä on sitten Stormi. Stormi on andalusialaisori ja villihevosissa Stormi on sen toisen villihevoslauman johtaja. Laitetaan. Mä en tiedä, onko Stormi enemmän tumma vai vaalea. Ehkä se on enemmän vaalea, koska sillä on tuossa esimerkiksi tummia kolhuja. Tässä on Night Dust. Night Dust on myöskin arabiori ja Night Dust on tätä uudempaa arabiorimallia. Ja tää on tullut jostain niistä joulukalentereista pari vuotta sitten. Tässä on Shadows in the Mist, eli Misti. Misti on arabitamma. Misti on kans tullut jostain joulukalenterista. Tässä on Mistin sisko, Dancer in the Dust, eli Dusty. Ja nää on siis sitä samaa mallia, mutta vaan eri värisiä. Dusty on myöskin joulukalenterista. Ja hänkin on arabitamma. Mä en tiedä tästäkään, onko tää tumma vai vaalea, mutta ehkä se on enemmän tumma. Lisää joulukalenterihevosia. Tässä on Darth Vader. Darth Vader on Englannin täysiveris ori, muistaakseni kyllä. Ja kyllä Darth Vader on siis myös tullut joulukalenterista. Villihevosissa Darth Vaderin puoliso Sandy. Sandy on Englannin täysiveristamma ja Sandykin on tullut joulukalenterista. Ja hänessä on hyvin paljon tummia kolhuja, koska hän on näin vaalea. Sen vuoksi hän menee vaaleiden laatikkoon. Tässä on Flash. Flash on Knopstrupper-tamma. Flash on tullut mulle muistaakseni synttärilahjaksi. Mä sain silloin 2 samanlaista. Toinen niistä on täällä, ja täältä on siis katkenut toinen jalka. Sen takia se seisoo täällä, eikä ole villihevosissa. Ja mä oon maalannut tän, koska just täältä katkesi jalka, ja sitten koska mulla oli 2 samanlaista, niin hän on maalattu. Unohdin vielä sanoa Sandystä siis sen verran, että Sandin koko nimi on Sundancer, mutta häntä sanotaan Sandiksi. Tässä on toinen Knöpstrup-tamma, Säpsy, joka on Flashin sisko. Ja Säpsy tuli mun mummolasta. Mä sain sen sieltä. Tässä on Havu. Havu on Haflinger-tamma. Havu on myöskin tullut mun mummolasta.
Tässä on William. William on Hannover-ori. Mä oon saanut Williamin joskus tosi pienenä. Hän on ollut paljon käytössä ja sen takia hänessä on näin paljon kaikkia kolhuja. Sitten tässä on Bounty. Bounty on... Onkohan se nyt Pint? Varmaan se on Pint-tamma. Tai sitten Pinto. En todella muista. Mutta Bountyn mä oon saanut synttärilahjaksi. Ja Bounty on tosiaan tamma. Ja ehkä laitetaan hänet tänne vaaleisiin. Sitten on Serena, joka villihevosissa on Bountyn varsa. Serena on myös joko Pint tai Pinto. Mä en ikinä pysty muistamaan, että kumpi niin kuin, on sitä, tämä rotu. Ja Serena on tamma. Sitten on Carmen. Carmen on joku tamma. Mä en tiedä, mikä tää rotu on, koska tää ei voi olla Baskirkarli. Tää on liian iso ollakseen Baskirkarli-hevonen. Ja tää ei tosiaan ole Schleich. Tää on joku Bullyland-hevonen, mutta Carmen on tamma. Ja mä oon nyt ainakin pitänyt häntä Baskirkarlina, vaikka Baskirkarlit oikeasti on vähän pienempiä kuin Carmen. Sitten on Rocky Road. Rocky Road on jonkun rotunen ruuna. Mä pidän sitä pasofiidona, koska se astuu tälleen niin kuin passikäynnin tapaisesti tässä asennossa. Mutta mä en tiedä sen oikeaa rotua. Ja hän on joka tapauksessa ruuna. Ja hän on tullut semmoisessa setissä, missä on se uudenlainen ratsastaja ja varusteet ja kaikki. Ja siinä setissä hänen nimensä oli Cheyenne, mutta minun mielestäni Rocky Road sopii hänelle paremmin. Sitten on Queen. Queen on friisiläistamma. Queen on kanssa ollut mulla aika pitkään, kuten näistä kolhuista näkyy. Sitten on aivan samanlainen hevonen, eli Brenda. Brendassa ja Queenissa ainoa ero on se, että mä oon värittänyt nää sinisellä tussilla, nää pampulat. Ja sitten Brendassa on vähän vähemmän kolhuja, hän on enemmän kiiltävämpi kuin Queen. Mutta Brenda on myös friisiläistamma, ja mä oon ajatellut, että voisin maalata Brendan, sit kunhan villihevoset loppuu, koska en nyt halua kesken sarjan vaan maalata Brendaa, että yhtäkkiä sillä onkin ihan erinäköinen karva. Mutta joo, Brenda on samanlainen kuin Queen, eli friisiläistamma. Täällä on vielä viimeinen arabitamma. Tää on nyt villihevosissa tullut nimellä Ruska, tai Killer Queen, mutta mun mielestä mä laitoin hänelle oikeaksi nimeksi Chesty, eli joku chestnut jotain. Mä en todellakaan muista sitä nimeä, koska tää menee niin monella nimellä. Tää oli aiemmin siis samanlainen valkoinen kuin Misti, mutta mä maalasin sen, just koska mulla oli kaksi samanväristä hevosta. Ja tää pitää todellakin maalata uudestaan jossain vaiheessa, koska tää on niin huolimattomasti maalattu. Mutta se on myöskin arabitamma. Tämä on sitten viimeinen niin kuin kunnolla iso hevonen, Chevrolette, eli Rolle. Rolle on Lipizza-ruuna, ja Rollen olen saanut synttärilahjaksi. Sitten siirrytään pienempiin kokoisiin hevosiin ja poneihin. Tässä ensimmäisenä on Ayla, eli Island, ja hän on Islannin hevostamma. Musta tuntuu, että Ailan voisi laittaa, ehkä se menee kuitenkin vaaleisiin hevosiin. Sitten on Rio de Janeiro, eli Rosa. Rosa on Exmoorin ponitamma. Ja ulkona näköjään ruvettiin leikkaa ruohoa. Toivottavasti toi leikkurin ääni ei kuulu ihan tähän videolle. Mutta joo, Rosa on siis Exmoorin ponitamma. Sitten on Stella. Stella on Shetlandin ponitamma ja Stella on vanhin hevonen, joka mulla on. Eli se on ollut niin kuin varmaan 2 tai 3-vuotiaasta asti mulla. Ja joo, hän on erittäin vanhaa mallia ja erittäin kulunut ja käytetty. Ehkä nämä kaksi laitetaan kuitenkin tummiin hevosiin. Ei Bounttia. Bountti on liian
kirkas näiltä valkoisilta alueilta. Sillä on niin vähän kolhuja, että pidetään hänet kolhuilta. Sitten tämä on niin kuin viimeinen tämmöinen isompi ponikokonen. Eli tämä on suunnilleen samankokoinen kuin Stella. Tämän nimi on Aphrodite tai Princess. Mä en ole päättänyt täällä virallista nimeä tai niin kuin kumpi niistä on sen oikea nimi, koska kutsun sitä vähän molemmilla nimillä. Ja täältä tosiaan puuttuu jalka ja häntä. Meidän koira söi tätä. Tää tuli kans jostain joulukalenterista. Ja tää on aivan ihana. Mä todellakin haluaisin tän villihevosiin ja käyttöön. Ja mä yritin tehdä tota tämmöisestä uunissa poltettavasta massasta sille hännän ja jalan, mutta se jalka lähti irti. Joten hän ei varmaan tule ikinä olemaan villihevosissa. Ikävä kyllä. Ja hän on tamma. Laitetaan hänet sinne seuraavaan boksiin. Täällä on nyt kaikki tummemmat hevoset. Laivitellaan niitä vähän, etteivät he ole kaikki päällekkäin. Ja täällä on sitten kaikki vähän valmiina. Ehkä Aila voidaan laittaa tänne, koska Ailalla ei sellainen ole. Sillä on vaalea harja ja jalat, mutta siinä ei ole sentään selvästi valkoista niin kuin näissä muissa hevosissa, jotka ovat täällä. Laitetaan Princess kanssa tuonne. Noin. Seuraavaan laatikkoon laitetaan kaikki loput, mitä täältä löytyy, eli varsat, pikkuponit ja koirat. Ja lisäksi tota, nämä muovihevoset, jotka ei olisi laiheja, koska nämä on oikeasti niin kevyitä, että nämä menisivät ihan rikki tuolla oikeissa bokseissa. Ja lisäksi mä en halua laittaa näitä sinne, koska nämä ei olisi laiheja. No joo, Carmen ja Serena ei myöskään olisi laiheja, mutta nämä on oikeasti näin taipuvia, että nämä saa luvan mennä tänne. Aloitetaan nyt tästä hevosesta, eli tää tuli semmosesta 2 euroa maksavasta muovipussista, jossa oli 4 muovihevosta. Tää on Mauri, ja Vieteri on ollut mun kanssa maalaamassa tätä hevosta, ja tämä on siis kokonaan Vieterin maalaama. Tää pitäisi jossain vaiheessa maalata kokonaan, mutta kun meiltä loppu ne maalit. Ja Mauri on Ori, ja tää on joku vaan jo tämmönen Made in China. Tämä ei ole Schlai, ei ole minkään merkkinen hevonen. Sitten on tämmönen. Hän on siis Choco. Hän ei myöskään ole Schlai, vaan hän on joku tämmönen muovimalli. Tää ei tullut siinä samassa bussissa kuin Mauri. Tää on ollut mulla pitemmän aikaa. Mutta joo, Choco on Ori. Sitten on Ramses. Ramses on siis samanlainen kuin Phoenix, mutta se on muovihevosmalli, vähän isompi kuin Phoenix. Ja musta tuntuu, että joku, joka on tehnyt nämä muovihevoset, joku yritys, niin on vaan ostanut Schleichin, tehnyt siitä muotin ja sitten ruvennut tekemään omia muovihevosiaan. Ramses on maalattu, hän oli aikaisemmin musta, niin kuin tuolta näkyy, mutta halusin värittää häntä. Ja nyt hän näyttää aika paljon enemmän Phoenixiltä, kun hän on ruskea. Ja Ramses on siis tullut samassa possissa kuin Maori. Jatketaan muovihevosilla. Tässä on Laama. Laama on Ori. Ja joo, Ramses on myös Ori. Itse asiassa kaikki täällä laatikossa on oreja tällä hetkellä. Ja Laama on kanssa tosi ruma muovihevonen. Epona, myöskin Ori, myöskin muovihevonen. Hän oli villihevosissa Laaman kumppani. Ja joo, se syö, niin se on aika epäkäytännöllinen hevonen. Sitten on Beauty, kaikkien lempi Beauty. Beauty on mini Shetlandin poni tamma, ja Beauty on erittäin suloinen. Sitten on Christoph. Christoph on myöskin mini Shetlandin poni. Hän on Ori, ja hän on Beautyn puoliso. Sitten on meidän Falabellat, eli tässä on Bella. Bella Falabella, oho. Bella Falabella tamma. Ja Bella on pienin hevonen tai poni, mikä mulla on, joka on täysikasvuinen. Ja Bella on aivan äärettömän söpö.
Sitten on toinen Falabella, Ben, joka on Bellan veli, ja Ben on Runa. Siirrytään yksivuotiaisiin. Täällä on Milk Chocolate. Milk Chocolate on siis yksivuotias. Hän on Ori. Ja Milk Chocolate on Schleich. Hän ei ole vielä ollut villihevosissa, mutta hän tulee olemaan villihevosissa ainakin jossain vaiheessa. Ja en itse asiassa tiedä, että miksi hän ei vielä ole ollut villihevosissa. Hän olisi erittäin hyvä villihevonen, mutta joo, hän ei vaan ole vielä ollut siellä, ikävä kyllä. Jatketaan yksivuotiaista. Tämä on siis aivan samannäköinen ja lainen kuin Milk Chocolate, mutta tämä ei ole Schleich. Täällä ei lue mitään merkkiä. Tämä oli villihevosissa alun perin Choco, mutta nyt kun hän on pois villihevosista, niin hänellä ei ole nimeä, koska en yleensä niin kuin käytä tallialueella näitä yksivuotiaita tai varsoja, koska niistä ei siellä ole mitään hyötyä. Joskus tämän nimi taisi olla ihan suklaa, mutta joo, hän on myös Ori, vaikka hän näyttäisi olevan tamma, mutta minun mielestäni hän on Ori, koska näistä yksivuotiaista niin mikään ei ole oikeasti Ori. Tämä on sitten, hän oli ensin oli villihevosissa Serena, sitten kakkoskaudella oli nuori Ramses, ja nyt hän ei ole villihevosissa ollenkaan. Tämä on joku Paint tai Appaloosa. Appaloosa tämä vissiin on. Niin, siis Ramses on kanssa. Joo, tämmönen. Appaloosa. Ja tämä on tamma. Joskus tämän nimi oli Sokeri, mutta nyt hänellä ei ole niinku mitään virallista nimeä. Ja tämä on siis samanrotunen kuin Serena ja Bounty, eli vissi Paint tai Pinto. Tämä on mun uusin varsa. Tämä on Clydesdale, ja hän on Ori, ja hänellä ei ole vielä minkäänlaista nimeä. Hän ei ole villihevosissa, koska hän on niin uusi, että ei ole ollut vielä millään kuvatulla kaudella, ja en ole varma, tuleeko hän olemaan, koska hänellä on nämä letit, tai tämä häntä on letitetty, ja villihevosilla ei oikein voi olla lettejä, niin en ole varma, että tuleeko hän olemaan villihevosissa, mutta hän on Ori. Sitten on Sirokko, Serenan orivarsa. Ja Serena ja Sirokko on muuten molemmat noita papohevosia. Eli he eivät ole schleicheja. Sitten on tää. Tää on englannin täysiverinen ja tammavarsa. Tää oli villihevosissa nimellä Heinä, mutta sen oikea nimi on Sandstorm. Oho. Sitten on meidän arabivarsamme. Eli tämä on villihevosissa ollut nimellä Emmy, mutta oikeassa elämässä hänen nimensä on Sharona, hän on tammavarsa. Ja tämä on villihevosissa kulkenut nimellä Savu, ja hän on oikeassa elämässäkin Savu, ja hän on orivarsa. Tämä on alun perin kai ollut vuonohevosen varsa, mutta minä pidän tätä Ailan varsana, koska se on saman värinen kuin Aila. Hän on Honey Crush, ja siitä on ollut oikeasti todella pitkä aika, monta vuotta, kun Honey Crush on viimeksi ollut mun tallialueella. Ja hän ei ole vielä villihevosissa, mutta toivottavasti hän tulee olemaan siellä, koska hän on aivan äärettömän söpö. Honey Crush on ehkä Ori, ehkä tamma, kuka tietää. Sitten tämä on toiseksi viimeinen varsa. Tämä on Shetlandin ponivarsa. Ja tällä ei ole nimeä. Enkä tiedä, onko se tämä vai Ori. Eli jos tässä videossa on kommentit, niin tälle varsalle voi laittaa nimiehdotuksia kommentteihin. Sitten on tämä toinen varsa. Tämä on siis mini-shettisvarsa. Ja tämän nimi on Cleopatra ja se on tammavarsa. Tämä on aika samannäköinen kuin tämä toinen, mutta vielä vähän pienempi, koska tämä on just sitten se mini-shettisvarsa. Viimeisenä käydään läpi nämä kaikki koirat. Tässä on vielä aasivarsa. Tämän nimi on Dime ja se on orivarsa. Sillä ei ole äitiä eikä isää, koska mulla ei ole aikuisia schleich-aaseja.
Mutta joo, se on täällä joka tapauksessa. Koirat. Tää on Tanskan dogi ja en muista tän nimeä, mutta tää on poika. Tää on, onks tää nyt Bernin paimenkoira vai bernhardilainen? Jompikumpi, mutta hän on poika. Tää on Saksan paimenkoira. Hänellä ei ole nimeä, mutta hän on poika. Tää ainakin on bernhardilainen. Hänelläkään ei ole nimeä, mutta hän on tyttö. Sitten nämä kaksi on aivan samanlaisia kultaisia noutajia ja nämä ovat molemmat naaraita. Viimeisenä täällä on tämmönen perhoskoira. Tää on myöskin tyttö ja hänen nimensä on Kiki. Eli hän on ainoa koirista, jolla on nimi. Nyt mä muistin tämänkin koiran nimen. Eli tää Tanskan dogi-poika on nimeltään Dani. Sitten olisi käytävänä vielä ihmiset, jotka tulee tänne samaan laatikkoon. Täällä on ensimmäisenä tämä autonajaja. Hänen nimensä on Mika. Sitten on Markus. Markus on siis tämmöinen tallinhoitaja tyyppä. Pitää myös ratsastustunteja. Kyllä. Sitten on Sienna. Sienna on hevosenhoitaja. Sitten tämä tyyppä on ollut siis aiemmin samanlainen kuin Sienna, mutta sitten mä maalasin sen, että se erottuu. Ja hän on nyt Siennan pikkusisko. Ja hänellä on joku nimi, mutta en nyt muista. Ehkä se on Sonja tai sitten se oli joku muu nimi. Mutta musta tuntuu, että se oli Sonja. Ja kyllä hän on siis Siennan sisko ja tämmöinen samanlainen hevosenhoitaja. Sitten on vielä yksi samanlainen, mutta eri värinen. Ja tää on niin uusi, että tällä itse asiassa ei ole vielä mitään nimeä. Sitten on tää tyyppi. Tän nimi on Rose ja tää on tallin omistaja. Tää on siis se, joka on tullut samassa paketissa Rocky Roadin kanssa. Sitten on tää on yksi mun vanhimmista schleich-tyypeistä. Tää on Julia. Tässä on Julian sisko Anna. Ja Annan tää huppari on tosiaan maalattu keltaiseksi. Sitten on toinen samanlainen kuin Anna, mutta tällä tyypillä on molemmat kädet jäljellä. Tää on Antti ja Antti on Annan ja Julian serkku. Ja joo, Antin hiukset on tussilla värjätty mustaksi. Sitten on Joona. Mulla oli aiemmin kaksi tämmöisiä tyyppejä, mutta se toinen hävisi. Joka tapauksessa tää on Joona. Tää on Nelli. Nelli on siis tämmönen maastoratsastaja ja Nelli on isoin näistä kaikista ratsastajista, mikä mulla on. Se on vaan hauska fakta. Sitten on Saara. Oho. Sitten on Peppi ja Peppi on siis samanlainen tyyppi kuin Julia, mutta Pepin paita on maalattu siniseksi, aika huonosti, ja hiukset on maalattu mustaksi. Sitten tää on mun uusin ratsastaja, joka tuli samassa paketissa sen tän tyypän kanssa. Tää on Iina. Sitten on enää kaksi tyyppiä jäljellä. Tässä on ensin tämä on Lilja ja sitten on Janina. Ja Lilja ja Janina on siis ihan samannäköisiä, mutta tämän Janinan paita on maalattu kultaiseksi ja Liljan housut on maalattu vähän tummemman sinisiksi ja hiukset on maalattu tuolla samalla kultaisella kuin Janinan paita. Okei, siinä oli kaikki hevoset, varsat, koirat ja ihmiset. Vihdoinkin. Viimeisenä laitetaan vielä kaikki muut tavarat tänne.
Nyt vihdoinkin kaikki on laiteltu ja hevoset ja ihmiset on esitelty, joten kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa ja moi moi!